No niin, kattokaas mitä herkkua täältä löytyy. Kuinka moni muistaa tän auto? Laittakaa alakertaan kommenttia. Eli kyseessä on mun pikkuveljen Nissan Micra vuosimallia 1992. Muistaakseni tämmönen laatikko Micra, olisiko tää korimallia K10. Ja tää on erittäin harvinainen auto, eli tää on 5-ovinen. Löytyy siis matkustajallekin omat ovet ja täällä on oikein siistiä tuuninkia. Olisiko se ollut 2018 kesällä, kun tehtiin videokin siitä, kun maalattiin tää Micran konepelti. Ja täällä on tämmöset oikein hienot amisraidatkin vielä. Morjes, mikä peli. Aika siistin näköinen kiesi. Tosiaan tää on ollut nyt säilytyksessä tuolla jossain pellon reunassa tai jossain ja toki pressun päällä, eli ei ole päässyt pahemmin ruostumaan, mutta no kyllä tää on päässyt muuten vähän huonoon kuntoon. Siellä on ilmeisesti ruosteita vähän teipattu piiloon ja täällä on nämä joku lista lähtenyt vähän irti. Huhhuh, mikä mörssäri. Sellainen tarina esimerkiksi näistä pölykapseleista, että mun mielestä ne on maalattu suoraan pölyä lian päälle, eli yllättävän hyvän näköiset ne on kuitenkin nyt vielä. Ja mikä kiesi, morjes. Mennään nyt tänne sisälle ihailemaan, että minkälainen mörssäri on kyseessä. Huhhuh. Täytyy laittaa ovekin, ettei hyttyset ihan syö mua. Mitä ihmettä, täältä on hävinnyt tuuning ratin päällystä. Täällä on ollut tällainen oikein tuuning ratin päällystä, mutta sitä ei enää oo. Toimiks töötti? Töötti toimii. Ja mikä kiesi. 153 tonnia on mittarissa, en ymmärrä kuka tämmöisellä haluaa ajaa. Ja onks avaimet täällä, kokeillaan lähteeks Micra käyntiin. Oho, ei lähtenyt. Aika hurja peli. Lähti sen tämän Nissanin vielä käyntiin. Tässä on ollut tosiaan vähän semmoista käyntiongelmaa. Se oli vaihettuvassa näemme. Pientä ongelmaa ehkä havaittavissa. En tiedä sit siitä sen enempää. Mikä täältä löytyy aikamoinen kyllä. Mikä moottori. Mä luulen, että sen ehkä kannentiivistä pitäisi vaihtaa ja tommoista. Tässä on ollut keittämisongelmaa ja kaasuttimenkin voisi ehkä putsata tästä. Vai onko tässä peräti ruisku? En oikeastaan itse asiassa edes tiedä. Hommaa täältä löytyisi, mutta en tiedä. Ihan mukava tämmönen mökki kiesi. Itse asiassa tää on se auto, millä mun pikkuveli opetteli ajamaan. Osti muistaakseni tän auton 13-vuotiaana ja sen jälkeen mun pikkuveli opetti mut ajamaan autolla. Ajeltiin talvella järvenjäällä, siellä se oli turvallista harjoitella. Tarina on siis tosi, mun pikkuveli opetti mut ajamaan autolla tän Nissan Micran kanssa. Eli aikamoinen tarina kerrottavaksi. Ei kai siinä, ehkä Micra joskus taas kunnostetaan entiseen loistoonsa. En ota kantaa sen enempää, pikkuveli tän halus kunnostaa, mutta en itse ainakaan näe tässä kyllä ihan niin suurta potentiaalia. Juu, hauska peli. Tällä on tullut opeteltua ajamaan.